tässä on mun kalenteri. Se on mulle ihan hurjan tärkeä. Ja se kulkee mun mukana oikeastaan ihan minne me menkin. Ja jokainen viikonpäivä on ihan yhtä tärkeä. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai ja sitten tietenkin perjantai. Perjantai kannattaa yrittää pitää vapaana, koska no, onhan viikonloppu tulossa. Muuten mun päivät on kyllä aika täynnä, koska on ylpeet. Mut siis jätten treenit on maanantaisin, ylppäreihin luku, tiistaisin keskiviikkosin ja torstaisin pikkusiskovahtinen on perjantaisin. Mut kaikki on silti hallinnassa, koska onhan aika ollut tommonen kaiken ajan oo, eiks vaan? Mut olis ihan kamalaa, jos mun kalenteri katoisi. Mä oon vähän miettinyt, miten muut saa niin paljon enemmän aikaiseksi kuin mä. Vaikka eiks niillä ole ihan sama tuntimäärä käytössä? Onkohan niiden tunnit jotenkin pidempiä kuin mulla? Tuutko kaupille? Jätkö kotiin tänään? Mennäänkö lenkille? Hyvä, saa okei. Mä oon tullut tänne. Mun nyt iskaa mun koira. Mä oon tullut tänne. Mä oon tullut tänne. Mä oon tullut tänne. Kaverit ei oikein saanut tulla meille, kun äiti kyselee kaikesta.
kaikesta kaiken eikä jätä meitä rauhaa. Mun kaverit sanoi, että mun pitäis sanoa sille vaan ei. En mä voi sanoa sille pahasti, kun se on aina vaan mun äiti. Moi. Moi. Mitä sun?
Päivä meni. Hei, mitäs on? No, ihan hyvin. Mitä me tehtäis tänään? No, onks katsoa joku leffan tai jotain? Niin, tai sitten tehtäis lämpöntä. Mitä? Älä ole se painin vai? No jos sä haluat, niin kyllä mäkin sitten. Oikeesti? Joo. Oikeesti. Thank you.
jonka kanssa sulla on juttua. Mettaa! No! Come on, et voi mennä sen jopa! Se ei ole mitään virallista! Vielä! Ei sitä nyt huomata! Olisitte voinut sanoa sille ei hei! Et säkään olis sanonut ei. Olisin! Että miten sä ylipäätään vastaat johonkin treffikutsuun, et ei? Sori, mut mä en oo kahviin. mä en tykkää susta. Thank you.
vielä kun sua risoo. Ja! Sulla on toisen pojan kanssa juttu, että sä menet toisen kanssa treffeen. Sä mitä lapsellista toi on? Mä en ole lapsellinen. Mä vaan ajattelin, miten Joonasta mahtaa tuntua. Vai olit sä itse halunnut reilata treffeen? Ootko sä kateellinen? No en ole kateellinen. Vaan. No itse vaan teet tolleen. Sä oot aina hirveen negatiivinen. Mä en ole negatiivinen. Mä nyt sä itse omassa elämässä ikinä mihinkään. Joo. Esim. No ei nyt tuu mitään viereen. Jos mä harrastan teatteriin. Okei. Sääntö numero 1. Oikein saa melkein kaikista. Sano kaikkeen joo. Niin kuin ihan kaikkeen. Siis... Tiedätkö, kun elämä rupeaa rullaan eteenpäin, mä sanotan se ihan niinku mun oma elämää. Tiedätkö, että mä nyt olen tajuu. Siis... viime tunnilla esimerkiksi Oskari ehdotti heti alkutunnissa. Hei! Ollaanko kaikki lentokisko? Siis kaikki näin, kun mä ihan täysin täyden sydämellisessä. Silleen, joo! Siis kaikki menee aivan kreisisään silleen. Siinä ei mitään järkeä, mutta kun kaikki uskoo, että homma on, niin millään ei mitään väliä. No, me olemme niin juttuja. Hei! Mitä me olosuttiin mun paikkaa? Koska mä en ole uusi juhlimuksia, niin sen tarinaa ihan täysin kaikos päälle. Mä olen kumalla sulle paikkaa. Minna, oot sä miettinyt, jos sanot kaikkeen aina joo, niin se voisi olla se syy, miksi sulla on näitä elämänhallintaongelmia. Lähdetkö rannalle? Etät kotiin. Lähdetkö lenkillä? Siivoo mun huone. Vie mut treeneen. Heitä roskat. Mitä ruokaa? Ei mulla äksyt. No pakkeja. Se on sulla. Anna mä äksyt. Mä en tulla leikkaa. Mä oon sieltä.
Pelaat sä tää Wii jostain? Tosta. Kyllä. Mitä? No, panit. Joo. Joo. Aha. Olis kiva. No ei mitään ihmeellistä ollut. Ei ihmeellistä! No kun... Se on parasta, täydellistä! Ai ja sä panit sitä, se on seksiä! No se oli kyllä seksiä. Se on paras! Kovat jätket panee, se on kova jätkä! Mä oon kova jätkä! Sä olet kova! Kova! Nyt katsotaan sitä leffa! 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 Räjähdyksiä! Tisse! Actioni! Naisi! Seksiä! Mulla on idea! No. Titanic! Oot sä tosissas? Joo! Titanic! Oot sä nähnyt sitä? No, en. Mut Ilona halus kattoo sen. Kattokaa kotona! No se meitä liikuttaa. Mutta tässä kävi semmonen pikkujuttu. No? Et se soitti mulle tossa yks päivä ja se oli tosi yksinäinen tänään ja... Sit se kyseli, et on mitä mä teen ja sit mä olenpa tuun tänne ja sit se oli, et voisiko se tulla tänne. Niin. Eli, ootko kutsunut sun tyttöystävän? Jätkien iltaan. Katso vaan Titanicia. Joo. No, missä se Ilona on? Tuossa oven takana. Oot sä tosissa? Ei se haittaa, se on ihan niin. Joo. Ei se. Ei vaan. Kiva, kun pääsit tulla. Kiva, kun pääsit tulla. Pakettaa. Aivan, aivan. Voidaan sitä tästä. No, päästäkö te yhtään lähes toisen? Voidaan... Kiva. Mut sama. Eiks meidän pitää pitää saada sitä? Voidaanhan me. Tuut vaikka sit meidän jälkeen. Thank you.
Kiitos.